terve vaan, mun nimi on TextExit ja mä näytän teille miten tehdä omat Minecraft texture pack. Joten mennään Minecraftiin siis. Tää on yksi helpommista tavoista tehdä texture pack, joten tekstuurit. No niin, mulla on täällä nyt pari texture packia. Joten avaa tekstuurikansio. Ja mites täällä? No niin, täällä on tällaisia kullan nuppuja, joten me voitais ottaa joku täällä. Otetaan vaikka toi Boxcraft ja mä tarvis sitä, joten no niin, nyt tässä olisi niinku... Mä avasin just WinRARin tai tämän, niin sit otat tää Terrain. Juu, tälleen. Tänne päin, nyt aletaan muokkaamaan. Ai niin, sit me tarvitaan... Meidän pitäisi tehdä tällainen color maxim. Laitetaan joku 14. No niin, nyt se on valmis. Okei, no niin, tää ei oo kyllä mikään, kato, se pilaa ton. Joten avataankin Gimppi. Noniin, hyvä. Nyt tässä on se Gimppi, sinne niin, nyt se on siellä. Vittu. Sinne niin. Nyt aletaan vaan muokkailemaan, eli siis tosta noin. Tolleen. No niin, nyt Ironi pitäis löytää jostain. No, tehdään sitä tälleen. Joo, tosta nousi Ironi. No niin, tohon noin. Sitten tosta vaan päälle. Ja tuolla. No, nyt tallennetaan. Ups. No, kytte katoitte ja ei mitään.